charismatic. Tänään me syvennytään 7 aika vaaralliseen psykologiseen peliin. Siis sellaisiin kontrollipeleihin, joita ihmiset käyttää manipuloidakseen muita. Ja joskus jopa ihan tiedostamattomasti. Hei kaikille! Lämpimät terveiset teille kaikille. Olemme todella iloisia voidessamme palata kanssamme uuden jakson parissa. Karismatiikassa teemme töitä ympäri vuorokauden luodaksemme sisältöä, joka on aidosti hyödyllistä teille. Yli 50 ihmistä osallistuu huolellisesti ja tarkasti kanavaverkostomme kautta, jotta saisitte parhaan mahdollisen kokemuksen. Jos nautit tästä sisällöstä, jaa video muille. Tämä pieni teko auttaa ohjelmaa tavoittamaan enemmän ihmisiä ja antaa meille energiaa jatkaa entistä vahvempina ja parempina. Aloitetaanko? Mennään täysillä. Okei, eli pureudutaan tähän. Me ollaan nyt kahlattu läpi nämä sun toimittamat lähdet ja materiaalit näistä psykologisista kontrollitaktiikoista. Ja täytyy sanoa, että sieltä nousi esiin 7 todella selkeätä ja aika häikeilemätöntä peliä. Aivan. Meidän tavoite on nyt purkaa nämä auki sun kanssa. Ihan silleen, että sä opit tunnistamaan nämä tilanteet ja suojelemaan itseäsi. Juuri niin, ja mikä näissä materiaaleissa on todella kiehtovaa, on se, miten ne kaikki iskee ihmisen syvimpiin tarpeisiin. Eli mihin? No, tarpeeseen tulla nähdyksi, hyväksytyksi, rakastetuksi. Ne ei toimi tyhjössä, vaan ne käyttää meidän omaa psykologiaa meitä vastaan. Mutta hetki kun sä ymmärrät sen mekanismin, Sen pelin säännöt. täsmälleen, valta siirtyykin pelaajalta takaisin sulle. Kyse ei ole vain harhaisuudesta, vaan tietoisuuden lisäämisestä. Juuri niin. Lähdetään liikkeelle niistä taktiikoista, joilla koko homma tavallaan käynnistetään. Sun lähteessä puhuttiin tosi kauniisti huomion myrskystä, Joo, mutta tutummi termi on varmaan rakkauspommitus. kyllä, love bombing. Se on se vaihe, kun kaikki tuntuu liian hyvältä ollakseen totta. Yhtäkkiä sä olet täydellinen, upein ihminen, jonka hän on ikinä tavannut. Ja se on nimenomaan pommitusta, se on ihan ylitse vuotavaa. Yksi on lähteestä kuvasi tätä osuvasti riippuvuuden luomiseksi. Miten niin? Manipuloija peilaa sun unelmia ja toiveita takaisin sulle ja saa sut tuntemaan, että olet vihdoin löytänyt sielun kumppanisi. Mutta se on kuin huumetta. Aivan. Tarkoituksena on koukuttaa sut siihen tunteeseen niin voimakkaasti, että kun se huomio yllättäen vedetään pois, sä olet valmis tekemään ihan mitä tahansa saadaksesi edes pienen hitusen sitä takaisin. Mutta mikä siinä tekee siitä niin tehokkaan? Eikä hänetyskellojen pitäisi soida, jos joku palvoo sua 2 viikon tuntemisen jälkeen. No, se onkin just se juttu. Se on niin salakavalaa, koska se iskee suoraan meidän kaikkien perustarpeeseen tulla nähdyksi ja arvostetuksi. Totta. Manipuloija ei sano, sä oot kiva, vaan hän sanoo, mä näen sinussa jotain, mitä kukaan muu ei ole koskaan nähnyt. Ja se tuntuu ainutlaatuiselta. Juuri niin. Lähteessäsi annettiin hyvä nyrkkisääntö. Aito läheisyys ja luottamus, ne rakentuu hitaasti tekojen kautta. Jos suhde etenee kuin pikakelauksella, se todennäköisesti myös törmää seinään samalla vauhdilla. Tämä ensimmäinen vaihe on kriittinen, koska se pehmittää uhrin ottamaan vastaan ne seuraavat iskut. Okei, eli tämä rakkauspommitus luo sen perustan, jolle kaikki muu sitten rakentuu. Kyllä. Kun sä oot koukussa siihen huomioon, lähteiden mukaan manipuloija siirtyy seuraavaan vaiheeseen, oman todellisuutesi murentamiseen. Ja tähän heillä on 2 tosi tehokasta työkalua, joista ensimmäinen on gaslighting. Eli todellisuuden vääristely. Joo, ja tämä on yksi vaarallisimmista. Uskon. Yhdessä artikkelissa tätä verrattiin jopa natsien propagandaan. Siihen ajatukseen, että mitä isompi valhe ja mitä useammin sitä toistetaan, Sitä todennäköisemmin se uskotaan. juuri niin. Manipuloija ei yritä muuttaa faktoja, vaan sinun käsitystäsi faktoista. Se saa sut epäilemään omaa muistiasi, omaa järkeäsi, omia tunteitasi. Ja ne lauseet on niin arkipäiväisiä. Sä oot ihan liian herkkä. Mä en koskaan sanonut noin, sä kuvittelet vain. Tässä ylireagoit. Juuri se. Se on hidasta myrkkyä, joka saa sut lapulta uskomaan, että vika on sussa. Mutta miten sellaista vastaan voi taistella? Sun lähteessä oli tähän loistava neuvo. Luota sun tunteisiin. Vaikka tuntuisikin, että ylireagoi. Vaikka sun reaktio johonkin laitteeseen olisikin liioiteltu, se tunne, jonka sä koet, suru, viha, pettymys, se on 100% aito. Se on sinun totuutesi. Okei. Kukaan ei voi kiistää sitä. Kun manipuloija sanoo, sä oot liian herkkä,
Sä voit vastata, saatat olla oikeassa, että reaktioni on voimakas, mutta se ei muuta sitä faktaa, että sun sanasi loukkasivat minua. Siinä hetkessä sä otat takaisin omistajuuden omasta kokemuksestasi. Täsmälleen. Toinen työkalu tähän todellisuuden murrentamiseen on hiljainen kohtelu. Ja materiaalissa tehtiin selväksi, että tämä ei ole sama asia kuin se, että joku tarvitsee hetken omaa tilaa. Ei todellakaan, se on ihan ratkaiseva ero. Aito tilan ottaminen kommunikoidaan. Sanotaan, että on nyt niin vihainen, että mun pitää olla hetki yksin, puhutaan myöhemmin. Selkeä viesti. Kyllä, mutta manipuloiva hiljaisuus on ase. Se on tarkoituksellista rankaisemista ja epävarmuuden luomista. Yhtäkkiä toinen muuttuu jääkylmäksi, ei vastaa viesteihin, on kuin ilmaa. Ja sun päässä alkaa se myllytys. Joo. Mitä mä tein? Miten mä voin korjata tämän? Se on uskomattoman tehokas tapa saada toinen tuntemaan syyllisyyttä ja anelemaan anteeksiantoa. Usein ilman, että edes tietää, mistä on kyse. Ja sitten sitä huomaa pyytävänsä anteeksi jotain, mitä ei edes ymmärrä tehneensä, ihan vain jotta se piinaava hiljaisuus loppuisi. Juuri näin. Mikä on paras tapa reagoida tähän? Lähteessä odotettiin suoraa, mutta ei syyttävää lähestymistapaa. Nimeä se, mitä tapahtuu. Eli sanoo suoraan. Kyllä. Huomaan, että olet ollut hiljainen ja etäinen viime päivinä. Jos jokin on vielä, olisi tärkeää, että puhuisimme siitä, koska tämä hiljaisuus ei ratkaise mitään. Miten siihen yleensä reagoidaan? No terveessä suhteessa oleva ihminen tarttuu siihen ja aloittaa keskustelun. Kontrollia hakeva ihminen todennäköisesti kieltää kaiken tai jatkaa hiljaisuutta, koska hänen pelinsä paljastettiin. Kiitos, että olet pysynyt mukanamme tähän asti. Jos tästä oli sinulle hyötyä, lähetä se nyt yhdelle henkilölle. Yksikin jakaminen motivoi tiimiämme aidosti. Okei, eli nyt meillä on perusta kasassa, uhri on koukutettu rakkaudella ja hänen todellisuuden tajunsa on horjutettu. Aivan. Seuraavaksi sun materiaaleissa siirryttiin siihen, miten tätä kontrollia ylläpidetään pitkällä tähtäimellä. 4. peli on nimeltään kolmiodraama. Triangulaatio. Kyllä, tämä on klassikko. Yksinkertaisesti sanottuna manipuloija tuo kahden ihmisen väliseen konfliktiin mukaan kolmannen osapuolen. Mutta miten? Usein kuvitteellisesti. Sen sijaan, että hän puolustaisi omaa kantaansa, hän vetoaa muihin. Kaikki mun ystävätkin on sitä mieltä, että sä oot kohtuuton. Tai jopa mun äiti sanoi, että sä oot aina vähän huonolla tuulella. Ja yhtäkkiä et enää väittelekään yhden ihmisen kanssa, vaan kokonaisen näkymättömän armeijan kanssa. Juuri niin. Se on nerokas tapa eristää uhri ja saada hänet tuntemaan, että kaikki ovat häntä vastaan. Täsmälleen. Se vie pohjan reilulta keskustelulta. Ja mikä tässä on kiehtovaa on se, että se paljastaa manipuloijan oman argumentin heikkouden. Koska se ei kestä yksinään. Ei kestä. Hänen on lainattava auktoriteettia muilta, vaikka nämä muut eivät olisi edes sanoneet mitään sellaista. Lähteessäsi ehdotettu vastaisku on tosi yksinkertainen ja tehokas. No kerro. Palauta keskustelu kahdenkeskiseksi. En ole nyt kiinnostunut siitä, mitä sun ystäväsi ajattelevat. Mä haluan kuulla, mitä sä ajattelet ja miksi. Okei. Tämä seuraava taktiikka numero 5 on ehkä kaikkein salakavallinen, koska se naamioituu niin pieniksi, harmittomiksi eleiksi. Sun lähteessä tätä kutsuttiin leivänmurujen antamiseksi. Kyllä, breadcrumbing. Se on jatkuvan epävarmuuden ja toivon ylläpitämistä. Selitä vähän tarkemmin. Manipuloija antaa sulle just sen verran huomiota, että sä pysyt kiinnostuneena, mutta ei koskaan tarpeeksi, jotta tuntisit olosi turvalliseksi tai tyytyväiseksi. Eli se voi olla vaikka tykkäys Instagram-tarinassa viikkojen hiljaiselon jälkeen. Juuri se. Tai satunnainen mitä kuuluu viesti keskiyöllä, johon ei tule jatkoa. Pieni kehu, jota seuraa taas täysi etäisyys. Se on siis ihan kuin pitäisi nälkästä koiraa lyhyessä hiinassa ja heittäisi sille välillä kuivan leivän palan. Tismalleen. Se pitää sut jatkuvassa odotuksen ja pettymyksen kierteessä. Miksi ihmeessä ihminen jää sellaiseen kiinni? Se sytyttää toivon. Ehkä nyt se on taas kiinnostunut. Ehkä asiat muuttuu. Vähän kuin pelaisi hedelmäpeliä. Aivan. Suurin osa pyöräytyksistä on tyhjiä, mutta se satunnainen pieni voitto saa sut jatkamaan pelaamista. Sinut pidetään tunteellisessa nälkätilassa. Lähteiden neuvo tähän oli tyli, mutta välttämätön. Ja se oli. Lopeta odottaminen. Ymmärrä, että sä ansaitset kokonaisen aterian, et satunnaisia murusia. Katkaise yhteys ja poistu pelistä.
Nyt mennään 2 viimeiseen peliin, ja näitä sun lähteissä kuvailtiin kaikkein vaarallisimmiksi. 6 on valkoinen ritari. Joo, tämä on todella pirullinen, koska se naamioituu avuksi ja sankaruudeksi. Miten se toimii? Tässä taktiikassa manipuloija ensin salaa luo ongelman tai kriisin ja sitten syöksyy paikalle pelastamaan sut siitä. Anna joku esimerkki. Hän saattaa vaikka levittää huhua susta työpaikalla ja sitten tulla lohduttamaan sua, kun oot pahoillasi. Tai hän saattaa piilottaa sun avaimet ja sitten auttaa sua etsimään niitä tuntikausia. Ja näyttää siinä samalla todella kärsivälliseltä sankarilta. Eli hän sytyttää tulipalon vain voidakseen sammuttaa sen ja saada siitä kunnian. Mikä sen perimmäinen motiivi on? Valta ja riippuvuus. Olemalla sun pelastajasi hän tekee itsestään korvaamattoman. Ja saa itselleen hyvän olon. Kyllä, hän saa tuntea itsensä tärkeäksi ja sä tunnet olevasi hänelle kiitollisuuden velassa. Ja tässä tulee se tärkeä ero, jonka yksi sun artikkeleista nosti esiin. Niin. Aito auttaja voimaannuttaa sut niin, että sä pystyt tulevaisuudessa ratkaisemaan ongelmasi itse. Valkoinen ritari sen sijaan tarvitsee sun pysyvän avuttomana ja riippuvaisena hänestä. Eli jos alkaakin pärjätä omillaan, Hän saattaa muuttua kylmäksi tai jopa syyttää sua kiittämättömyydestä. Hänen sankaritarinansa vaatii, että sinä pysyt uhrina. Ja sitten se viimeinen kolmipäinen lohikäärme, Darvo. Tämä oli ilmeisesti lyhenne. Kyllä, se tulee sanoista deny, attack and reverse victim and offender. Suomeksi? Kieltäminen, hyökkäys ja uhrin ja rikollisen roolien kääntäminen. Se on mestarillinen psykologinen puolustusmekanismi, jolla syyllinen kääntää tilanteen täysin päälailleen. Käydään tämä läpi esimerkillä. Olen saanut kumppanini kiinni selkeästä valheesta ja menen rauhallisesti puhumaan asiasta. Miten Darvo etenee? Okei, ensin tulee kieltäminen. En mä valehdellut, sä ymmärsit aivan väärin. Se on suora ja ehdoton. Entä kun en usko sitä? Sitten hän siirtyy hyökkäykseen. Miksi sä oot aina noin epäluoloinen? Etkä sä luota muhun yhtään? Ja miksi otat tämän asian esiin just nyt, kun mulla on niin paljon stressiä? Sun ajoitus on aivan surkea. Hyökkäys kohdistuu siis minuun, ei siihen alkuperäiseen asiaan. Juuri niin. Sun luonteeseen, motiiveihin, arvostelukykyyn. Ja sitten tulee se viimeinen, kaiken kruunaada vaihe. Roolien kääntäminen. Kyllä. En voi uskoa, että syytät mua tällaisesta. Tää särkee mun sydämen. Kaiken sen jälkeen, mitä mä oon tehnyt sun eteesi. Nyt musta tuntuu, että minä olen se, jonka kimppuun tässä hyökätään. Minä oon tässä se uhri. Ja ennen kuin huomaakaan, alkuperäinen valhe on unohdettu. Ja sinä pyydät häneltä anteeksi, että pahoitit hänen mielensä. Se on uskomattoman tehokas sumuverho. Miten siitä pääsee läpi? Avain on olla lankeamatta syöttiin. Kun keskustelu siirtyy hänen haavoittuneista tunteista sun käyttööseen, on pakko pysäyttää tilanne. Miten? Lähteessä neuvottiin sanomaan vaikka, kuulen, että tämä tuntuu susta pahalta ja me voidaan puhua siitä myöhemmin, mutta älä yritä vaihtaa aihetta, puhutaan nyt siitä, mitä alun perin sanoin. Pysyä asiassa. Kyllä. Kultainen sääntö on tämä. Toisen saattaminen vastuuseen teoistaan ei ole hyökkäys, se on terveen suhteen perusta. Joten mitä tämä kaikki sitten tarkoittaa, kun katsotaan isoa kuvaa? Me ollaan käyty läpi 7 peliä rakkauspomituksesta Darvoon. Kyllä. Yhteinen nimittäjä tuntuu olevan tämä hienovarainen taistelu kontrollista, joka saa sut epäilemään omaa todellisuuttasi. Kyllä. Mutta kun näitä kaikkia 7 peliä katsoo yhdessä, huomaa kiehtovan kaaren. Se ei ole vaan satunnainen lista taktiikoita. Vaan Ensin uhri koukutetaan ja hänen todellisuutensa horjutetaan rakkauspomituksella, gaslightingilla ja hiljaisuudella. Sitten kontrollia ylläpidetään jatkuvalla epävarmuudella, niillä kolmiodraamoilla ja leivänmuruilla. ja lopulta Niissä vaarallisimmista peleissä manipuloija tekee itsestään uhrin elämän ehdottoman keskipisteen, joko pelastavana sankarina tai syyttömänä uhrina. Kyse ei siis ole 7 erillisestä tempusta, vaan kokonaisesta järjestelmästä. joka on suunniteltu murentamaan ja hallitsemaan. Juuri niin. Mutta tärkein viesti näissä sun lähteissä oli kuitenkin aika toiveikas. Ehdottomasti. Viesti oli voimakas. Pelkkä näiden pelien tunnistaminen on ensimmäinen ja tärkein askel niistä vapautumiseen.
Se on kuin sytyttäisi valot pimeään huoneeseen. Et liian herkkä, etkä kuvittele asioita, sä oot vaan kohdannut taitavan pelaajan. Ja siinä hetkessä valta palaa sulle. Kyllä. Sillä hetkellä, kun heidän pelinsä eivät enää tehoa, valta palaa sinulle. Ja jätetään sulle vielä yksi ajatus pohdittavaksi. Nämä lähteet keskittyivät siihen, miten tunnistaa näitä pelejä, kun muut pelaavat niitä sua vastaan. Aivan. Mutta entäs jos me itse, ehkä ihan tiedostamattomasti, käytämme näiden taktiikkojen lievempiä versioita? Milloin viimeksi sä oot ehkä tuonut esiin ystävän mielipideen voittaaksesi väittelyn, tai vetäytynyt loukattuun hiljaisuuteen sen sijaan, että olisit kommunikoinut avoimesti vaikeasta tunteesta? Se on haastava kysymys. On, mutta tärkeä kysymys meille kaikille. Kiitos, että olit mukanamme loppuun asti. Jos tämä jakso oli sinulle hyödyllinen, paina tykkää, jätä lyhyt kommentti ja jaa se jollekolle, joka voisi pitää siitä. Jokainen jakaminen auttaa useampia ihmisiä löytämään meidät. Äläkä unohda pysyä Karismatikin tilaajana, parhaat hetket ovat vielä edessä. Nähdään seuraavassa jaksossa. Pysy Karismatik! Charismatic.